Ei tuu niin eeppistä kuin silloin yksi päivä. Niin kuin ei oo läski. Ei Lahtikin on lihava. No niin ei oo läski, ei oo Fiskars, ei oo ketään. Ei oo Maxi. Ei oo no, ei niin. Oo juu. Ei oo meidän porukan aivoja täällä, eli Mattia. Mutta minä oon täällä. No niin, siksi no. Me ei pärjätäkään. Niin. Ootko sä huomannut, että tää meidän porukka on vähän niinku kova amisjenni, joka kysaa aina autoilla. Tuo kiusataan vaan sen takia, että sulla on niinku paski auto, eli kone tällä hetkellä. Toni, nyt mulla on 37 revengeä! Niin. Hää? Mitä sä oikein? Luovutaks sä? Miten nää isot miehet on, jotka juoksee? Ne on isoja venäläisiä. Ei jes! Humppi sois ylpeä! Vittu, mä löytän tuota paistinpannulla perseeseen. Tuomasta on tää harkoskele. No. No. Ei, hei, aletaan pelaa Vovia. Tehdään okusta meidän hiilireideille. Voiko sen traktori alle jäädä? Voi. Onko rasistista puhua läskeistä pahaa? Ei mun mielestä.